Moikka kaikki, tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä ajattelin tehdä teille tämmösen vähän niinku sateenkaarikat kriisiluukin, ja mä sain tästä tän inspiraation Make Me Up Missalta, joka on tehnyt vähän samanlaisen. Mä voin linkkaa hänen kanavan tonne alas, ja jos tykkäätte videosta, niin näyttäkää ihmeessä peukkuu. Jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin subscribeatkaa ja mennään laittaa meikkiin alla. No niin, päästä aloittelemaan tämä meikkaaminen, ja niin kuin näette tuosta alusta, niin mä teen tämmöisen vähän erilaisen cut-kriisin tänään. Ja mä aloitan keltaisella. Mä käytän siis Beauty Bayn Bright Matte palettia. Ja mä oon primannut valmiiksi. Tänään mä käytin Elfin Putty Eye Primeria ihon värisenä ja sitten Beauty Actin Instant Blur Primeria. Ja mä aloitan keltaisella, joka on Hello Sunshine. Tää on vähän semmonen väri, että tätä joutuu vähän pakkaamaan. Eikö se ole ihanaa, kun on viileätä? Tosin on luvannut taas, että lämpenee. Mut ei ole mitään muuta kuin tuuletin päällä tuossa vieressä. Ja ovi on, parvekki ovi auki, että sieltä voi kuulua ääni. Niin mun piti sanoa, että tää oli Morphen E36 sivelli. Sitten mä otan, tää on kans Morphen sivelli, mutta tää on siitä Eye Obsessed setissä. Tässä ei ole nimeä, mutta tää on tämmönen pieni. Sitten mä otan vihreätä. Oasis. Ja mä en häivytä näitä vielä. Mä ensin laitan nämä värit tänne ja sitten häivytän. Ja tosissaan, kun mulla on tämmöiset vähän roikkuvat luomet, niin sen takia mun pitää laittaa ne tonne ylös, että se näkyy. Ja sitten mä otan Morphen siveltimen M506. Ja sinistä Pacific Dream. Sitten mä otan Flyerin siveltimen 403 Smoky Eyeshadow Brush ja liilaa, ja liilasta mä otan Purple Power. Sitten mä otan tämmösen selaksen pienen blending tai häivytyssiveltimen. Ja sit mä otan vielä tuota pinkkiä. Ja tästä on, tää on Make Them Wink. Ja sitten mä rupean häivyttelemään. Otan taas tän E36 ja sitä keltaista. Sitten häivytetään sitä tuohon vihreeseen. Sitten mä otan sitä vihreätä. Vähän lisää väriä tonne. Miten se hävii? Häivytellään sitä tuohon siniseen. Ja sitten otetaan tämä Morphe M506.
No sitä sinistä. Mä hevitetään sitä samaa tohon liilaan. Ja tosissaan täällä, tän alaosallahan ei ole mitään väliä, koska me tehdään se cut-crease, niin se siistiytyy siinä. Ja sitten mä otan sitä liilaa. No ja viimeiseksi sitä pinkkiä. Mulla on silleen vähän tyhmästi, että mulla menee noin kulmakarvat tosi alas. Sitten mä otan tätä Morphen M3. E36 ja tätä keltaista vielä ja näistä ihan tänne sisäsilmänurkkaan asti. Ja sitten tässä tehdään se cut crease. Mä en halua tehdä sitä valkoisella sen takia, koska se jää osittain näkyviin, niin mä teen sen tällä Beauty Actin Luminous Complexion peitevoiteella sävyssä 03C. Mä otan tätä tähän kämmen selkään vähän ja sitten otan siveltimen. On tämmösen Morphen, tää on niinku eyeliner siveli ja tässä ei olekaan nimeä, tää on kans siitä Eye Obsessed setistä. Vähän kädellä tukea tai sormella tukea poskea, että helpompi piirtää silleen. Kun näette, niin mä yritän pitää tän silmän taas auki, että sieltä tulee sitten vähän edes näkyviin. Koska ne roikkuvat luomet, niin siinä olisi se niin kuin alku. Ja sitten mä otan tämmösen Iberon litteen siveltimen, jolla mä sitten vedän tämän loppuluomen. Noin. Ja tämähän häivyttyy täältä sitten, kun itse asiassa pidetään sitä vähän. Enemmän tonne. Noin. Tämähän häivyttyy sitten, kun laitetaan meikkivoidetta ja muuta. Teen toisen silmään tän, niin pois kamerasta. Kävin tekee ton toisen silmän ja eihän ne samannäköiset oo ikinä ihan samannäköiset. Mut sit mä laitan tuohon liikkuvalle luomelle tästä W7 Total Eclipse paletista tätä valkoista, joka on Orion. Tänkään täytyy olla tosi varovainen, koska mä rikoin sen.
ensin sormella ja sitten noin reunat laitan siveltimellä. Mä otan täältä tämmösen litteen siveltimen. Tää on joku kiksi vanha siveli. Mä käyn tekee pohjan pois kamerasta. Mä linkkaan kyllä sit tuotteet, mitä mä oon käyttänyt, niin tonne alas. Noin, pohja on tehty. Sitten mä kävin saman laittaa eyelineriin. Ja sitten alaluomi. Niin, alaluomen mä ajattelin laittaa tästä Total Eclipse paletista. Tätä pinkki Orbit. Ja täällä Flyerin siveltimellä 403 Smoky Eyeshadow Brush. Tää on tämmönen aika hento väri. Mut mä en halua nyt sinne mitään hirveätä, koska toi luomikin on tommonen valkoinen. Sitten kulmaluuhun ja sisäsilmänurkkaan mä otan tämän I Heart Revolution Heartbreakers Unique Highlighterista. Tätä pinkkiä, mitä mä käytin naamaankin. Ja mä laitan sitä tällä Morphen E36 siveltimellä. Ja varmaan huomaattekin, että pääsen vihdoin ja viimein värjäyttää ja vahauttaa kulmakarvat. Niin mä en ole niille oikeastaan tehnyt nyt muuta kuin laittanut sitä Benefitin 24-hour brow setteriä. Sitten mä käyn tekemään meikin loppuun ja tuun sitten näyttää lopputuloksen. No niin, tässä olisi valmis luukki. Mä laitoin nämä Glittersopin korvikset ja sitten Ardellin Studio Effect Demi Vispiisit ripsiksi. Ja huuliin mä laitoin Essensen Soft Precise Lip Pencilia sävyssä Wild Side. Ja Cubicsen tämmöstä huulikiiltoa, jossa on aika paljon väriä, niin tässä ei ole mitään 19, se on tämmöstä. Ja nyt mä menen vielä sitten parvekkeelle kuvaamaan, että miltä tää näyttää luonnonvaloissa. No niin, mä oon nyt täällä parvekkeella kuvaamassa, miltä tää luukki näyttää luonnonvalossa ja silmälasit päässä. Otetaan lasit pois. Mä lähikuvaan silmistä. Ja ihmeessä, jos tykkäätte videosta, niin näyttäkää peukkuu. Jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin subscribeatkaa ja jos teillä on jotain ehdotuksia, niin laittakaa kommenttiin, niin katsotaan mitä mä voin tehdä. Ei mulla muuta. Moi moi!